sisäpeli, tämä harvinaisen tiukka ottelu on päättynyt. Millaisen mielikuvan tuo ottelu kokonaisuudessaan sinulle jättää? No, sehän oli just silleen, että hän juoksee tiukka peli. Kova tuuli oli, mikä varmaan osittain vaikeutti tuota lyömistä. Näytti varmaan aika vaikeaa tuo lyöminen tuonne katsomoonkin. Ja ulkopeli oli tiivistä ja sitten ei oikein kun ei saada onnistumisia, niin ei päästy oikein takaisin sen lyömään. Se oli semmoinen. No tuossa kentän pinnassa katsoessa vähän vaikutti siltä, että myöskin pieniä ongelmia oli välillä merkin kanssa. Oliko näin? No, ei siinä kyllä muista, että ne tullut hirveitä merkkivirheitä. Muutama saattoi tulla, mutta ei mitenkään älyttömän paljon. No entä oma suorittaminen tänään? Mitä siitä jäi mieleen? No, ihan ok. Oli entäpä itselläkin vaikeuksia, mutta oli vähän kaikille. Ei ollut oikein kellään mikään loista päivää. No, eipä muuta. Tästä sitten vaan eteenpäin ja pisteitä hakuun muualle sitten. Kiitos. Kiitos. No niin, tiukka vääntö on takana ja tosiaan sisäpeliltään melkoisen vähän juoksuinen ja vähän tilanteenkin. Mistä tämä sinun mielestäsi pääosin johtuu? No jonkin verran tietysti menee olo tuon sään ja tuon vastatuulen piikki, mutta ei hirveän paljon. Että kyllä meillä ainakin nuo eka jaksosta lähtien niin ne pääsuoritukset epäonnistui järjestää ja vielä päävastuun kanteella. Ja tänään ollut se ollut missä paras päivänsä. Ja niin kuin mä ennen peliäkin sanoin, että meidän voiton takia on ollut, että no aivan meitä on pelissä toisen niin kovalla tasolla ollut. Ja niin tavallaan kuuluukin ollakin joukkueessa, niin on tavallaan heidän tehtävänsä on. Ja, mutta tota niin, joo, tänään ne voittavat suoritukset jäi niin sisällä puuttumaan niissä tiukossa paikassa. Niin kuin monta kertaa pelit sitten niihin ratkeita. Kumpi tekee, kumman ratkaisupelät tekee sitten siihen tiukkaan paikkaan ja kovemmat suoritukset. Meidän ne oikeastaan jää tänään niin kuin puuttumaan ihan täysin. Toisella rimpuuntiin vielä jaksossa kiinni, että perään päästä niin kuin sitten viimeisillä lyöjillä sähiksi, niin se juoksi siinä ja tehtiin ihan hyviä ulkopurisuorituksia voittavia sinne pitkin jaksoon, mutta kyllä tänään ei missään nimessä niin kuin voittavaa peliä pelattu eikä voittoa ansaittu. No osaatko yhtäkkiä näin pikaisesti analysoida, mistä tuo mahtoi johtua? No ei pitää totta kai, pelithän pitää käydä läpi, on sitten voittaa tappio peli alla, että jokaisen joukkueena, mutta ennen kaikkea myös yksilön vastuu käydä, että minkä takia, miksi tänään niitä voittavia suorituksia ei tullut ja niin tiukassa tai mailassa niin ne pääsuoritukset ei onnistunut. Että, mutta tämä on matka ja näitä juttuja ei voi käsikirjoittaa ja torstaina onneksi päästään heti seuraavaan peliin ja päästään tekemään sen taas paremmin eikä tehdä samanlaisia virheitä toista kertaa. Selvä juttu, ei muuta kuin onnea siihen tulevaan peliin. Kiitos. Joo, Niilo voi jo periaatteessa mennä ja kuvaa jo. Joonas Eirola, tänään tuntui, että pallo kun pallo, niin tarttuu räpylään. Mistä tuollainen lähtö juuri tähän otteluun? En tiedä, eikä siinä mitään ihmeitä tarvinnut suorittaa. Tuota, lyöntejä tuli ja tuota, sattui muutama tämmöinen kahden palon lyöntikin tulleen. Niistä perussuorituksilla palot ja ensimmäisen ihmeen. No entä sitten, miten sä koko tämän ottelun niin näit läpi? Tiukkaa sisäpelisuorittamista ja hyviä ulkopelisuorituksia? No nimenomaan niin, että ensimmäisellä jaksolla vähän takerrettiin ehkä, oliko laittomia lyöntejä, mutta ei saatu tilannetta siinä. Ja ulkopeli oli koko ajan tiukkaa. En mä tiedä, se on tämmöistä yhden juoksun vääntöä nämä kärkikamppailussa. Mutta näytti siltä, että nyt kun alkaa olla oma joukkue lähes siinä ryhmityksessä, mitä on koko kesän odotettu, niin pelitä voi odottaakin tällaisia suorituksia ulkona ainakin. No toivotan näin. Kyllä meillä vakaa usko siihen on. Ja toisaalta on kyllä ollut hyvä henki koko ajan porukassa, vaikka on vähän ollut miehiä sivussa, että ei ole menty loukkaantumisten taakse. Eiköhän tästä hieno kesä tule. No niin, ei muuta kuin onnea tuleviin peleihin tällä viikolla. Kiitos. Sam. Sami Petteri Kilmäki, ensiksi onneksi olkoon kolmesta pisteestä. Hieno suoritus Sotkamoa vastaan. Joo, kiitos. Kyllä maistuu hyvältä. No, sitten millainen mielikuva tästä ottelusta näin äkkiseltään? No,
aika lailla jatkumoa varmaan meidän viime otteluille. Meidän ulkopeli on tiivistynyt niin kuin huomattavasti. Ja ulkopelissä alkaa näkyä voittavia suorituksia. Lukkari paransi taas vielä edellisestä pelistä, vaikka pelasi hyvän pattiokin peli. Ja sitten etukentällä, ettei tuollaista etukenttä pelaamista, mitä Joonas Eirola tänään esitti, niin en ole nähnyt kyllä miesten superpeliksi hetkeä aikaa. Eli yksilötasolla alkaa tulla voittavia suorituksia. Ja eihän toi sisäperin vielä ihan rullannut niin, mutta se oli pelihenki tänään ja se pitää muistaa, että vastassa oli kyllä Suomen kovin ulkokenttäkin. Että siitä joukkue oli iso niin kuin hatunnosto, että yhden juoksun peliä, niin me pystyttiin ne yhdet juoksut sieltä ottamaan. Ja varsinkin tuo viimeisen vuoroparin pelaaminen sisällä niin oli paljon fiksumpaa kuin edellisessä jymipelissä. Että meillä meni viimeksi se viimeinen vuoropari ihan ohi. Ja nyt vähän muutettiin taktiikkaa, että yhtä juoksua, että Jukkikselle tilanne keinolla mitä hyvänsä, olkoon paloja sitten alla tai ei, luotetaan siihen, että mies hyvä juoksuu, ja näin kävi. No, oliko ennen ottelua jotain erityisiä asioita mielessä sitten nimenomaan Sotkamoa silmällä pitäen? No, kyllä me pyritään aina valmistautumaan hyvin peleihin. Kyllä joukkueesta huomasi, että oli aika rauhallinen ja levollinen olo, että ei nyt ihan ilman vastoinkäymisiä tänäänkään selvitty, mutta ei nyt vaikuttanut peliin ainakaan kovin pahasti, mutta Jymy on hyvä laadukas joukkue ja siinä pitää tehdä kovia suorituksia ja me osattiin tänään oikeissa paikoissa olla riittävän kovia ja ehkä pelaamaan muutamia juttuja poiskin. Ja et, niin kuin sanoin ennen peliä, että se vaatii kovia suorituksia ulkona ja sisällä, jos me ei enää Jymyn kanssa taistella. Ja tänään meidän joukkueesta niitä kerta kaikkiaan tuli. No sitten viikko jatkuu tästä ilmeisesti perjantaina Koskenkorva. No joo. Kossuun mennään perjantaina ja että sulatellaan nyt tätä päivää vähän ja nautiskellaan sitten. Meillä on aika selkeät sävelet, miten viikonloppuun mennään. Että odotan innolla perjantai. Ja sitten myöskin sitä tulevaa sunnuntaita välittömästi siihen perään. No totta kai, että se on hienot jääkiekostut back to back pelit, niin se tuo vähän playoff tunnelmaa ja usko, että yleisöllekin saa hyvää viirykettä, että kannattaa tulla kyllä Sankoon joukon paikalle. Toivotaan, että kelitkin pikkusen lämpenee. Ei muuta kuin onnea tuleviin peleihin. No niin, kiitos.